On synkkä ja myrskyinen yö anonyymissa amerikkalaiskaupungissa. Purkuuhan alla olevan kerrostalon viimeisten asukkaiden epäonneksi tähän päälle iskee vielä maanjäristys, jonka myötä talon pohjakerroksen alta paljastuu jotain, minkä olisi pitänyt jäädä ikuisiksi ajoksi piiloon, ja kun mystisen kuolleiden kirjan löytäneet nuoret eivät malta pitää näppejä erossa löydöksestään ja sen loitsuista, pahat demoniset voimat pääsee jälleen valloilleen, ja luvassa onkin varsin ikimuistoinen yö ränsistyneen rakennuksen uumenissa, joka uhkaa jäädä jokaisen paikalla olija viimeiseksi leposijaksi. Evil Dead Rise on klassisen kauhufranchisen viides elokuva ja ensimmäinen sitten 10 vuoden takaisen remakein, jota voidaan pitää silti joidenkin lähteiden mukaan epäsuorana jatko-osana Sam Raimin alkuperäiselle trilogialle. Siinä missä Evil Dead, Evil Dead 2 sekä Army of Darkness oli ihana vinksahtaneita, villejä ja täysin omaa juttuaan tekeviä superviihyttäviä pläjäyksiä, ja 10 vuoden takainen uudelleenfilmatisointi koitti lähestyä Evil Deadia vähän ryppyotsaisemmasta kulmasta ja olla aidosti vakavasti otettava, ja etenkin korepuolen täysin tappiin viivä kauhuelokuva, uusi Evil Dead Rise pyrkii olemaan kuin hybridi noista kahdesta eri koulukunnasta ja yrittää tarjota jotain sekä alkuperäistrilogian että remakein ystäville. Ja kuinka tämmönen yhdistelmä sitten toimii? No, katsotaanpa vähän tarkemmin. Kuten tuosta juonikuvauksesta voi jo päätellä, lähtökohtiensa puolesta Evil Dead Rise ei pyri keksimään pyörää uusiksi, ja vaikka tarina onkin sijoitettu tällä kertaa erämökisiin ja suurkaupunkiin, asetelma on silti erittäin tuttu. Joukko epätoivoisia selviytyjä on jumissa tietyssä lokaatiossa, tässä tapauksessa kerrostalo yhdessä ja samassa kerroksessa, samalla kun pahat voimat koittaa ottaa heitä haltuunsa yksi kerrallaan, ja yö edetessä touhu yltyy koko ajan hullummaksi ja verisemmäksi, ja todennäköisyydet selviämiselle kutistuu jatkuvasti, kun jäljelle jääneet tipahtavat yksi kerrallaan viheliäisten demonien pauloihin. Tarinan puolella Evil Dead Rise ei tarjoa siis sinänsä mitään uutta ja erikoista, mutta jos ollaan rehellisiä, niin ainakaan itse en siltä hirveästi mitään semmoista edes oottanut, vaan juuri tätähän jengi näiltä elokuvilta haluaa nähdä, vailla sen isompaa aivonystyreiden aktivointia. Kaikki tutut jutut kuolleiden kirjan löytämisestä, sen sörkkimisestä, pahojen voimien vapauttamisesta ja niitä vastaan taistelusta on jälleen vahvasti läsnä, ja hyvä niin. Vaikka elokuva onkin tekijöiden mukaan jonkun sortin jatkumoa alkuperäistrilogialle, mitään erityistä linkkiä näiden väliltä ei oikeastaan löydy mainittujen elementtien lisäksi, ja käytännössä uusi yleisö voi kattua Raisin vailla mitään tietämystä S. Williamsin aikaisista tapahtumista. Totta kai elokuvan varrelle on ujutettu pieniä viittauksia ja nyökkäyksiä Sam Raimin ohjaamien elokuvien suuntaan, mutta siihenpä ne yhtäläisyydet oikeastaan jääkin. Jotain muutoksia tuttuun kaavaan on silti tehty, ja tällä kertaa elokuvan pienilukuinen ihmisjoukko koostuu pääasiassa yhdestä perheestä tutumpien parikymppisten satunnaisten hahmojen sijaan. Keskiössä olevan ryhmään kuuluvat yksinhuoltaja äiti, tämän lapset sekä äidin sisko, joka sattuu astumaan pirttiin juuri tuona epäonnisena iltana, ja sekkaan mahtuu myös pari saman kerroksen muuta asukasta, jotka jää kuitenkin erittäin pieneen rooliin. Elokuva yrittää viritellä mainitun perheen ympärille jonkunlaista hieman syvemmälle menevää tarinaa, ja tähän käytetäänkin elokuvan alkupuolella yllättävänkin paljon aikaa, mutta koska hahmot on valtaosin kauhuelokuville ominaisen yksulotteisia ja suoraan sanoen aika tylsiä, tämä osio ei tuntunut missään vaiheessa erityisen kiinnostavalta, vaan sai elokuva ensimmäiset pauttiarallaan puoli tuntia tuntumaan jopa melkoiselta laahaukselta, kun räväkän intron jälkeen jarrut lyötiin päälle ihan täysiä ja katsoja koitettiin puoliväkisillä saa jollain tasolla kiintymään näihin hahmoihin, mutta ainakaan omalla kohdallani se ei oikein tepsinyt. Yksikään näistä tyypeistä ei suoranaisesti ärsyttänyt mua, mutta yksikään näistä tyypeistä ei myöskään voittanut erityisemmin puolelleen, joskin se täytyy sanoa, että perheen äitiä, Eliä, näyttelevä australialainen Alice Sutherland, on suorastaan ihana häirittävä näky jouduttua ensimmäisenä demonien haltuun ja irvistellessään maanisesti ja verissä päin. Mutta kun tämä alakuhaahuilu saa hoidettua alta pois ja Evil Dead Rise pääsee vauhtiin, alkaa se näyttämään todellisia kynsiään, jotka onkin mukavan terävät. Siinä missä vuoden 2013 versio halusi olla vähän liiankin läpinäkyvästi mahdollisimman sokeraava ja järkyttävää, iskemällä tiskiin niin paljon rajua gore-menoa kuin mahdollista, Evil Dead Rise säästelee paukkuja vähän maltillisemmin ja pyrkii olemaan myös hieman luovempi loputtoman silipomisen ja verellä läträämisen sijaan. Mun mielestä Evil Deadin teho ei ole perustanut ikinä suoranaisesti tuohon shokkiarvoon, vaan siihen, että etenkin Raimin ohjaamat 3 ensimmäistä osaa on suoraan sanoen täysin sekopäisiä elokuvia, joiden aikana saattoi tapahtua mitä vaan ja miten vaan, ja tästä kaikesta oli kiittää paitsi Bruce Campbellia, mutta myös Raimin hillittömän energistä tyyliä sekä uniikkeja ideoita, jotka saattoi sisältää mitä vaan omaperäisistä kamera-ajoista lähes Looney Tunes henkiseen sekkoiluun. Evil Dead Rise pyrkii tuomaan tuota puolta enemmän essiin, ja vaikka se ei ylläkään Raimin luovaa hulluuteen, ainakin jokaisen räväkämpään kohtaukseen on pyritty keksimään jonkunlaista varianssia pelkä sokeraamisen sijaan, ja useitten näiden veristen kohtausten aikana mä huomasin hymyileväni itekseni, koska just tätähän mä tulin kattelemaan, ja se elahutti erityisesti, että nimenomaan näissä mättökohdissa Evil Dead Rise ei tuntunut ottava ittiä ihan hirmuisen tosissaan, vaan mukana oli sitä tummaa huumoria ja tietoista läskiksi lyömistä, joka on ollut aina osa koko homman viehätystä, ja se onkin se juttu, joka tekee Evil Deadistä Evil Deadin.
Aivan täysiä nämä tekijät eivät ole kuitenkaan uskaltaneet lähteä tuolle polulle, ja omaksi harmikseni mukka oli myös ujutettu turhan paljon tavanomaisempaa kauhuelokuvamenoa lähtien jumpscareista ja muista kuluneista kliseistä, joiden mukaan ottaminen oli aika erikoista, sillä Evil Dead on aina erottunut massasta olemalla sekopäinen oma itsensä, ja kun mukkaan tuuva noita tylsempiä ja tavanomaisempia ratkaisuja, ainakin itselleni tuli vähän semmoinen kuva, että nyt ei ole tohittu luottaa siihen totaaliseen hulluuteen ja maaniseen mekastukseen, vaan painettu jopa vähän jarrua, että oltaisi edes jossain määrin sidoksissa muihin moderneihin kauhuelokuviin, vaikka oikeasti olisi pitänyt vaan painaa kaasua ja vettää täysiä sinne pöpelikön puolelle. Ja mä en meinaa tällä sitä, että mukka olisi pitänyt tunkia väkisillä enemmän verellä läträystä ja silipommista, vaan sitä, että elokuvan tyyli olisi voinut olla vieläkin hulluttelevampi ja kokkelevampi, sillä siitähän näissä elokuvissa on kyse. Ja vaikka tietynlainen klaustrofobian tunne ja sen aiheuttava yksi ainoa lokaatio onkin myös perinteinen Evil Dead-juttu, mä olisin toivonut, että elokuva olisi hyödyntänyt tuota kerrostaloympäristöä vielä enemmän, ja me oltaisiin nähty vaikkapa Die Hard-henkistä kerroksesta toiseen kulkemista, hissikuiluissa roikkumista ja kenties jopa katolla heilumista. Mahdollisuuksia olisi ollut enempään. Pyyhkeitä on annettava myös elokuvan musiikille, sillä pitki elokuva paahonnut Stephen McKeonin score oli aika puuduttavaa tuuttausta ja ambienssia, vailla se isompia koukkuja tai teemoja, ja myös tällä osastolla mä olisin kaivannut pikkusen leikkisämpää ja vappautuneempaa otetta monotonisuuden sijaan. Kokonaisuutena Evil Dead Rise oli aika lailla semmonen elokuva, mitä oottelinkin, sekä hyvässä että osittain myös pahassa. Verrattuna 10 vuoden takaisin edeltäjään, mulla oli tämän kanssa monin verroin hauskempaa ja mä viihtyin sen parissa huomattavasti paremmin, ja elokuva pyrkii kurottelemaan selkeästi enemmän sinne alkuperäiselokuvien fiiliksen suuntaan, absurdi huumorinsa ja ajoittaisen hulluttelunsa myötä, mutta toisaalta se tuntuu myös etenevän paikotellen vähän käsijarru päällä, eikä uskalla syöksyä sinne syvään päätyy ihan täysiä, ikään kuin se haluaisi välillä muistuttaa olevansa myös vakavasti otettava kauhu elokuva, ja pyrkii sen johosta olemaan myös välillä mukamas pelottavampi, mitä sen tarvis oikeasti olla, ja näinä hetkinä mukkaa hiipii sitä samaa ryppyotsaisuutta ja tietynlaista mailanpuristamista, mikä tuota 10 vuoden takaista remakeäkin vaivas. Elokuvan varrelle mahtui lukuisia näyttäviä ja kekseliäitä kohtauksia, joissa praktikaaliefektit ja tekoveri pääsee esille parhaalla mahdollisella tavalla, mutta sitten taas sekkaan ei mahtunut yhtään semmoista aivan ylittämätöntä kuningaskohtausta, jonka aikana olisi tehnyt mieli antaa uploadit. Vahvan loppusuorassa myötä Evil Dead Rise jättää väkisilläkin hyvän maun suuhun, mutta kieltämättä mä oottelin siltä vähän enemmän ja olisin toivonut, että elokuva olisi lyönyt pökkyä pessää vähän tuhdimmin ja iskenut katsojan kimppuun vielä tehokkaammin, sillä nyt sen suhteen jäähän vähän puolitiehen, eikä melko epäkiinnostavat ihmishahmot ja heidän tarinansa keskittyminen, etenkin alakupuolella, paikkaa tuota tyhjiötä millään. Evil Deadin faneille Rise antaa ajoittain syytä tyytyväiselle hytkymiselle ja se on sinänsä suuntamerkkiensä kanssa oikealla jäljellä, mutta se viimeinen napsu jää uupumaan, jonka johosta Evil Dead Rise on erinomaisen sijaan vain ihan ok-tason suoritus ja jääkin nähtäväksi minkälaisen vastaanoton elokuva saa lippuluukuilla, sillä se määrittää hyvin vahvasti sitä, saahanko tälle tarinalle jatkoa ja ainakin elokuva antaa ymmärtää, että suunnitelmia sitä varten on jo ehdottomasti olemassa. Jos olette jo itse käyneet katsomassa Evil Dead Risin, kertokahan kommenteissa mitä tykkäsitte siitä, ja jos haluat nähdä ja kuulla näitä meikäläisen jorinoita enemmänkin, pistähän videolle peukkua ja kanavaa tilaukseen, ja jos haluat tukea kanavan toimintaa vielä enemmän, se onnistuu kanavan jäsenyyden kautta ja samalla pääset käsiksi myös kaiken näköisen bonussisältöön, eli klikkaa sitä liitunnappia video alta lisätietoja varten, ja muistahan vilkaista myös nuo mun aiemmat Evil Dead -videot, jos ne on mennyt ohi, linkit löytyy videon loppuruudusta. Loppu lähtee kuumattavat ja demoniset kiitokset kanavasponsoreille, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Jantu 33, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorsa sekä Marko Pennanen. Maaninen kumarus teidän suuntaan ja seuraavalla videolla suunnataankin taas kaukaseen galaksiin, mutta siitä lisää ensi viikolla. Moikka!